Milloin Suomen talous kääntyy nousuun? Sitähän kaikki odottaa. Jossain vaiheessa sen käänteen on pakko tapahtua ja kasvun on pakko lähteä liikkeelle. Suomi on nyt ehkä jo 4. vuotta miinuskasvussa. Voi keikahtaa johonkin suuntaan vielä tämän vuoden kasvu. Entäs maailmantalous? Edellinen iso lama päättyi jo kesäkuussa 2009. Meillä on maailman taloudessa ollut jo yli 6 vuoden nousukausi. Onko kukaan miettinyt, voisiko olla, että Suomi on menettänyt tämän kierroksen kokonaan? Me ollaan hävitty tämä peli. Meillä on maailmantaloudessa tulee jo sellaisia pieniä signaaleja, että ei välttämättä mene ihan hyvin. Yhdysvalloissa kohtuullisen iso korkean tuoton lainarahasto meni nurin pari viikkoa sitten. Sen jälkeen korkean tuoton markkinoilla tuli pienoinen paniikki. Yhdysvalloissa teollisuustuotanto marraskuussa tippui 1,2% edellisvuoteen nähden. Kiinassa ei mene hyvin. Mitäs Suomessa? Mitäs jos täällä tuleekin jälleen kerran maailmanlaajuisen taantuman myötä isompi taantuma Suomeen? Viimeksi meillä ei työttömyys ihan kauheasti kohonnut. No, nyt ainoa tekijä, joka noustaa, on työllisyys. Eli meillä tulee massatyöttömyys. Me ollaan nopeasti tilanteessa, joka on no cash, no jobs, no hope. Ehkä meidän pitäisi alkaa miettiä uudestaan sitä yhteiskuntasopimusta.